Testiryhmästä taas hei! Moikka! Tultiin testaamaan tätä meidän vanhaa kierrätyspistettä ja testi numero 417, että miltähän näyttää? Kyllähän tässä kun vähän ympärille katsoo, niin vähän ajan patina näkyy, että vähän semmoinen märkä lammas haisee täällä. Uuteen Prismaan tulee uusi kierrätysasema tuonne pihalle ja tämä nykyinen puretaan tästä pois, niin saadaan tämäkin asia kuntoon. Yes. Tulkaahan kierrättämään. Moro!